Eli moikka vaan kaikille, Sonova täällä ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tässä videossa mä selittää muutaman jutun teille, mitä itse asiassa vähän aikaa tapahtuu. Ja mä kuulostan ihan vitun kuolleelta, koska mä heräsin just vähän aikaa sit. Mutta mä toivon, että tykkäätte tämän päivän videosta. Eli eilen mä sain sähköpostiviesti mun partnerilta ja se sanoi vaan, että joo, mä pääsen pois siitä sponsorista, jos mä todistan, että mikä ikäinen mä oon. Lähettämällä esimerkiksi passista kuvan tai jotain tällaista todistamalla mun oikein iän, ja mä tein niin ja mä otan vastausta koko aika. Mutta siihen asti, kun mun vanha kanava on se vanhan sopimuksen alla, niin mä teen tälle uudelle kanavalle videoita. Ja oikeesti te ootte ihan helvetin parhaita. Mä en ikinä olisi ajatellut, että mä tulisin saamaan tälle uudelle kanavalle ollenkaan tilaajia. Ja tää on ihan helvetinmoista säätämistä, mä tiedän sen. Ja tää ei ole munkaan mielestä hauskaa, tää on aika perseistä ja mun on pitänyt tehdä tälleen. Ja se näyttää hyvältä, että mä pääsen siitä vanhasta sopimuksesta irti. Joten joo, mä ottelen nyt vastausta sieltä ja saattaa olla, että ne vastaa mulle tänään tai huomenna. Mutta jos ei ne vastaa, niin sit ne voi haistaa pitkän vitun. Mutta joo. Joku varmaan miettii, että miksi mä tein uuden kanavan, ja vastaus siihen kysymykseen on se, että mä tein uuden kanavan sen takia, koska se partneri, mikä mun vanhalla kanavalla on, niin se hyötyy koko aika rahallisesti mun kanavalla, ja mä en katso sellaista paskaa, että mun kanavaa käytetään rahallisesti hyväksi, joten siitä syystä mä päätin pistää kaikki mun videot siltä kanavalta yksityiseksi vähäksi aikaa, mutta nyt ne on julkisia, koska jotkut sanoo, että hei, sen aikaa kun sä teet uuden kanavan, sen aikaa kun sä teet tälle mitään, niin pistää julkisiksi, koska jotkut haluaa katsoa niitä, ja se kanava on nyt julkinen, tai ne videot sillä kanavalla on nyt julkisia. Te voitte käydä katsoa niitä niin paljon kuin te haluatte. Ja nyt jos joku kysyy, että eikö ne ainakin nyt hyödy sun kanavasta rahallisesti, koska sanoit, että kaikki videot on julkisia ja muut voi mennä katsoa niitä, niin mua ei tällä hetkellä kiinnosta, koska jos alaikäinen on kirjoittanut sopimuksen, mihin liittyy rahaa, se pätee ainakin MakerMax Studiolla, niin se sopimus on automaattisesti laiton sopimus. Ja mä allekirjoitin sen sopimuksen mun vanhempien nimissä, koska alle 18-vuotias ei voi allekirjoittaa sitä sopimusta. Ja sen jälkeen mä myönsin, että se allekirjoitus on väärennetty, ja sen jälkeen ne rupes kaikkea kiristämään kaikkea paskaa. Niin kuin pitkä juttu, mutta anyways, mä oon pääsemässä siitä partnerista aika varmasti pois, koska ne tietää itekin, että se sopimus on laiton, ja mä voisin tehdä sit vaikka minkälaisen jutun. Mut joo, mä toivon, että tykkäätte tämän päivän videosta, vaikka tää alkoi tämmöisellä pienellä, en mä tiedä, valituksella, mutta mä halusin vaan vähän infoa teille, että mitä on käymässä, ja mä oikeasti pyydän anteeksi tästä helvetimoisesta säätämisestä. Nämä muutamat päivät, kun mä oon saanut säätää mun kanavankaa, ne on ollut suoraan sanottuna ihan vitun masentavia, mä oon masentanut tosi paljon, ja mä oon tosi onnellinen siitä, tosi yllättynyt siitä, että te ootte jaksanut kumminkin mennä mukana, ja kannustanut mua ja supportanut mua niin paljon kuin teikin pystytte. Ja mun mielestä mulla on kumminkin parhaat tilaajat, mitä YouTubessa voi olla. Ja tää on vaan mun mielipide. Mä toivon, että kukaan ei suuttunut tosta, koska oikeasti joku voi suuttua tosta noin. Musta vähän tuntuu kyllä siitä, että Lakolla on parhaat tilaajat, koska Lakon tilaajat, joo mua ei kiinnosta, okei? Okay. Mutta joo, tässä videossa mä haluan opettaa teille kannabiksen vaaroista, koska mä tiedän, että siellä on moni teistä, jotka pössyttelee sitä kannabista siellä nurkan takana ja luulee, että ne on niin kovia sen takia, koska ne haluaa vähän pilveä. Te siellä, jotka poltatte sitä vitun kannabista, te kuolette huomioon, okei, teidän sormet tippuu, teidän pennis lähtee lentää avaruuteen, te tukehdutte teidän omaa munaa ja te ootte vaan te ootte kasa paskaa sen jälkeen, okei? Ai ja mistä mä tiedän tän? No mä katsoin yhden ihan vitun opettavaisen video siitä, että miksei kannata koskea mihinkään huumausaineeseen, miksei kannata koskea itteensä, miksei kannata koskea naapurin salliin. Ja joo, tässä videossa mä katsoa se video, joten mä toivon, että tykkäätte tämän päivän videosta, koska jokainen, joka tykkää tämän päivän videosta, saa naapurin sallia Pekan postiin. Ja tää ei oskään mitään. Mä tiedän, että ne samuraimiekat ei tullut, mutta siitä tapahtuu semmonen pieni viivästys ja ne tulee kaikille postiin. Ja joo, eiköhän vaan aloiteta. Voi, mä oon aika masentunut yksinä, olisiko sulla jotain mitä sä voisit antaa mulle? Tässä olisi tämmönen juoma. Oi. Oliko hyvä? Mitä siinä oli? Kuka sanois ikinä tolleen kellekään missään elämäntilanteessa? Moi, mä oon vähän masentunut yksinäinen, olisiko sulla antaa mitään? Sit sä antaa sille juoma. Okei, miten sä ottaa siihen, että sä oot yksinäinen? Se ottaa sulle vittu juoman. Miten sä et oo yksinäinen sen jälkeen? Heti kun tää lyhyt elokuva alkoi, mä tajusin vasta, että noi pojat kautta tytöt ei edes tiedä mistään mitään. Siis eihän se mikään yllätys ole tietenkään, ne on varmaan 7 tai jotain. Ja mä oletan sitä, että kaikkia pitäisi tietää kaikesta jotain, mutta jos teet lyhyt elokuvan liittyen kannabikseen, sä juot juoman ja sen jälkeen sä luulet, että sä et oo yksinäinen. Miten vitussa se liittyy mihinkään? Siis ihan vitun oikeesti. Siinä on tällaista sasista. Okei, no. Paljon se maksaa? Se maksaa 2 euroa gramma, mutta se on vähän huono, kun sitä pitää polttaa piipulla, niin se ei oikein... Se on vähän hankala, kun sä et saa muuta sellaista piippua.
Se on niin vitu hauskaa, miten tuommoista 8-vuotiaat tekee lyhyt elokuva kannabiksesta. Niillä on kotitulo aika 9:00, niitä pitää pestä hampaat aamuja ja illoin sen takia, että niiden faija hakkaa niitä nahkavel perseelle. Jonka jälkeen niitä pitää syödä tosi paljon ruisleipää, että ne pysyy tosi hyvässä kunnossa. Sitten joku päivä jotain poikaa yllytetään. Ota nyt tätä limuu. No en mä viitti, kun mä en oikein halua käyttää tommosia huumausaineita, kun mun faija kuristaa mut vitun nahkavyö sen jälkeen. No ota nyt hei vähän vaan. No voin mä vähän ottaa. Sitten tulee huumedealeri, rupee piikittää Coca-Colaa. Ja ihan oikeasti, no ei tiedä vittuakaan mistään mitään. Joo, 2 € gramma hasista. Ne leikkii, että ne polttelee joka päivä. Leikkii, että ne on semmosia. Joo, no mä olin tossa eilen, poltteli 2 grammaa hasista eurolla ja oli kyllä tosi hyvä olo. Vitun idiootti, sun ei tarvii käyttää saatana maitoa päihteenä, et sä tiedät, että kannabis tai itse asiassa mikään ei maksa noin vähän. Vitun idiootti. No, olisiko sulla jotain, mitä voi vähän helpommin saada? Tässä on tällaista marihuonaa, että se on vähän kalliimpaa, mutta sitä voi käyttää savukkeina. Paljon se maksaisi? Se maksaa 10 grammaa. Olisiko sulla joku semmonen savuke? No, tässä olisi sulle. Kiitos. Saat kokeilla ilmatteeksi. Wow, no ne on varmaan ammattilaisia tästä asiasta, kun ne oli käärinyt jointinkin ja kaikkea. Siis ei jumalauta, ja toi, et saat eka kerran ilmatteeksi. Siis hardcore vitu Pablo Diablo, Mexico, Black Tar Heroini, huumedealeri taas asialla. Mitä vittua? Joo, Joni ja Paavo, te voitte tehdä tällaisen lyhyt elokuva kannabiksen vaaroista, kun te ootte semmosia kovia poikia, jotka näyttää vähän polttelemaan sitä kukkaa. Ja joo, no kyllähän me tiedetään, että nämä kukan hinnat, kun ollaan asuttu kaduilla 3 vuotta ja hakattu mummojen rahasta ja tehty vähän kaikkea tällaista, niin kadun kasvatti, just tulos uusi mixtape ulos, niin hei opettaja, mä oon kyllä hyvä henkilö tekee tämmöisen lyhyt elokuvan mun homeboy OG Pablo Diablo Hardcore Black Tar Heroin dealerin kanssa. No niin, ja tässä nähdään esimerkki 10-vuotiaista pojista, jotka on saanut väärän roolin väärään lyhytelokuvaan. Eli vittu ensinnäkin, sun ei tarvii sytyttää sitä koko paskaa tulee. Niinku, mitä helvettiä sä teet? Onko se jotain flashbackkejä sun tuhopolttamista mökeistä jotain, kun sytytät tuolla tulitikuista 3,5 tuntia? Ja mun naurattaa ihan vitusti noit savuefektit. Toi paska ei edes pala. Niinku, oikeesti ei edes pala. Ja tuolta tulee ihan vitusti tota savua. No me voitais lisätä tämmönen savuefekti tähän, että ihmiset tietää, että me ollaan hardcore blazereita ja ei vittu, kyllä me 100 pillua tämän jälkeen, kun jengi tietää, me poltellaan 2 grammaa 2 € hasista joka päivä piipusta. Siis ei vittu klikkaa. Niinku ihan oikeesti, mitä vittua te teette? Niinku, ei nuotiokaan tarvii sytyttää noin vitun kauan, että se saa tulee. Ei vittu, että mä häpeä olla suomalainen. Tästä tulee hyvä fiilis. Ei vittu, mitä sä teet? Vitun idioottia oikeesti. Mitä vittu sä teet? Ei. Vedetään poskaria, sanotaan, että tästä tulee hyvä. Mitä vittu ihan oikeesti? Tästä tulee hyvä fiilis. Ai mistä siitä, että sä vedät poskarin vittu? Niinku mitä vittua sä luulet tekeväsi ihan oikeesti? Jos sä sitten lyhyt elokuva, tee siitä aidon näköinen. Vittu 3-vuotias rattais osaa tehdä paremman lyhyt elokuva kuin sä. Vittu. Sekä vetäisi edes poskareet, jos siitä lähdetään. Okei, no niin. Ehkä mä vähän ylireagoin. Mut jos sä vedät poskarin, tai jos et sä ota siitä mitään irti, jos sä vaan pidät sun huuliin siinä, jos sä kuvittelet, että sä ottaisit siitä jotain, sä puhallat ei mitään ulos ja pistät siihen vitusti jotain savuefektejä, ja selkeä sanot maailman vammasimmalla äänellä, niin kun kuulostaa sitten, että sun on hakattu tiiliskevellä päähän 3-vuotiaasta asti. Tästä tulee kyllä hyvä fiilis. Niin sulle on kaikki ihan kotona. Sä poltat. Tästä tulee niin hyvä olo. Haluatko sä maistaa? Ei vittu, noin savuefektit ja toi vitun musiikki tohon. Miksi teidän piti tehdä tommonen kohta, mistä näytätte joltain vitun gangstoilta? Mitä vittua ihan oikeesti? Ei vittu oo totta. Ne tulee. Anna mulle. Tosta. Teillä on kaveri, joka myy tätä. Mitä? Moi. Terve. Mitä asiaa? Niin mistä sitä saa? Joo, no, mä en voi sitä sulle tässä puhelimessa kertoa, mutta mä voin ostaa sitä sulle. Aha.
Ok. Juu, mä tuon sitten sulle sitä huomenna. Joo, moi. Miksi vitus täällä jätkällä on lasit päässä ja huppu päässä sisällä, ja se on pimeässä huoneessa, jossa on vain yksi lamppu? Niinku, pitääkö meidän saada semmonen pelottava olo, semmonen, että okei, nyt on tosi kyseessä siis. Tuo jätkä on yhteiskunnalta piilossa se vitun kellaris, puhumassa silleen, että joo, tiedätkö mistä sitä saa? Hei, buddy, hit me up. Niinku, ihan vitun oikeesti, mitä te teette? Niinku, jos sä poltat kannabista, käytät heroinia tai vedät käteen joka päivä, ei se tarkoita sitä, että sulla pitää olla huppu päässä, lasit päässä, sulla pitää olla pimeässä huoneessa, ja puhu noin salaperäisesti. Hei, tiedätkö mistä sitä saa? Olipas hyvä viihde. Mitä sä oot mieltä, kuule kaveri, että mentäis tonne kaverilla tonne pihalle juoksentelemaan vähän, se olisi tosi hauskaa. Entäs oliko hyvä video? Vastaa mulle ystävä. Missä vastaa Elia? Missä vastaa? Mitä vittua tää jätkä tekee? Saiko se niinku orgasmin tai jotain, kun se koski se kaveri tai jotain? Mitä vittua tää tekee? Niinku, se rupesi vaan sätkiä ihan vitun vammaisesti ja kaikkea niinku, onko sillä kaikki ihan hyvin? Se otti sen lelupistooli esiin sen vitu housuista ja rupesi vaan sätkiä se kaveri osi, älä raiskaa mua taas, oikeesti älä taas raiskaa mua. Sitten teit sen kuvauksia, älä tee sitä kuvauksia aikana. Ja sitten frendi vaan rupesi sätkiä ihan vitusti ja siitä tulee hirveet savuefektejä niinku, käykö tolleen, jos sä poltat kannabista? Sut raiskataan ja sä rupeat sätkiä niinku, mitä vittua? Okei, rest in peace. Se perseenreikä raiskattiin vitu auki. Se yksi rupesi sätkii, niinku, miksi? Mitä vittua sille kävi? Mitä enää tapahtuu? Mä luulen, että pitää kertoa kannabiksesta eikä siitä, että mitä käy, kun sä et ota lääkkeitä. No mut ihan sama. Kai tää uppoo muhun samalla tavalla. Coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police think they have the authority to kill a minority. Fuck that shit cause I ain't the one for a punk motherfucker with a badge and a gun to be beaten on and thrown in jail. We can go toe to toe in the middle of a cell. Moi, nyt sä laitetaan mulle vähän rahaa. Sä oot kyllä mulle tosi paljon velkaa jo, mutta voinko sulle 10 antaa? Mä näytin sulla vielä enemmän. Anna 5, se on se 50. En mä voi, sä oot mulle velkaa niin paljon. Anna se nyt. Ei käy, en mä anna sulle. Anna se! Se oikein halua, ei! Mä tapan mun kaveri, että mä saan lisää sitä kannabista. Niinku missä vitun maailmassa tolleen ees kävis. Ja toinen juttu, kuka pelkää tämmöstä pikkupoikaa, jonka pallit olisi laskeutunut. Se rupes huutaa siellä kaikkea niinku, mitä vittua oikeesti? Sitten ottaa se lelupyssy esiin ja mä ois pelännyt ainakaan. Niinku, okei. Mä oisin antaa sen raiskaa mun perseen. Niinku se teki sille toisellekin tyypille, joka oli piilossa vittu yhteiskunnalta siellä vittu kellaris. Ja mä oisin antaa sille kaikki. Mä oisin antanut mun mutsi, mä oisin antanut mun faija, mä oisin antanut mun koira, mä oisin antanut mun kaveri, mä oisin antanut toisen kerran mun takaneitsyyden. Niinku, joo. Ja mikä toi Fuck the Police musiikki tossa oli? Miksi just se musiikki? Niinku, miksi te haluatte tarkoituksella niinku nolata ittenne? Niinku, mä ymmärrän, että jos joku tekee videon ja sit se ei tajua sitä vasta kun niinku vuosia myöhemmin, että okei, se oli noloa. Mut nää oikein tahalteen haluu nolaa itteensä YouTubessa. Miksi? Miksi joku haluu tehdä niin? Voi vittu ja kevät. Se on varmaan tarpeeksi. Tossa ei kyllä paljon mitään. Heidäpä se tänne. Ja lähde pois täältä. Lähde ite! Mitä ei? Mitä siellä ylhäällä tapahtuu? No, siellä tuli vähän riitaa. Niin pitää lähteä. Nytkö? Lopsaa. Okei.
Toi muija on niitten mutsi. Toi on kirjaimellisesti niitten mutsi joku lelupyssynkaa. Kuka päätti tehdä tällaisen lyhytelokuvan? Siis ihan oikeesti. Hei äiti, me tehdään lyhytelokuva siitä, että kui kannabis tappaa ja kui mamma mun kaveria raiskaa se kellaris, niin voisit sä tulla autosta ja siis sinisestä vitun Fiat Puntosta, missä lukee poliisia, ampuu meidät leluaseen. Se olisi hyvä kohtaus. No totta kai, poika. Se on kuule vähintä, mitä mä voin tehdä sen jälkeen, kun mä hakkasin sua tiiliskivellä päähän, kun sä synnyit. Kiitti, äiti. Niin kun vittu mä lyön vetoa, että niitä keskustelu meni tolleen noin, kun se oli tekemässä tota vitun lyhytelokuvaa. Joo, ja siellä se video loppukin. Tarinaopetus on se, että jos sä potat kannabista ja tapat ihmisiä 5 euron takia ja raiskaat sun kaveris kellariin, niin sun mutsi ampuu sut. Mut joo, mä toivon, että tykkäsitte tämän päivän videosta, jonka oli tuonut meille Illuminati Productions. Siis ei vittu. Mut joo, mä käytin tähän videoon ihan helvetin paljon aikaa, ja mä arvostan sitä niin paljon, jos te voisitte pistää peukut pystyyn. Ja mä haluan kiittää vielä kaikille siitä, kun kannustavia te ootte ollut. Ja joo, me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!